Sen mä oon huomannut, että järjellä ei kyllä mitään hittejä tehdä, niitä tehdään niin kuin sydämellä. Mä oon elänyt paljon elämässäni tilanteita, mistä mä oon halunnut pakoon. Mulla oli jossain vaiheessa esimerkiksi pakottava tarve, oli miten lyhyt tauko vaan, joku preikki keikoista tai muista, niin mä lähdin ihan mihin vaan. Jos sä pistät silmät kiinni ja mietit yhtä konkreettista hetkeä uralta, missä sä oot tullut erityisen onnellinen, niin mikä hetki sulla nousee mieleen? sen keskustelukorteissa tällä kertaa ihastuva Jenni Vartijana, joka on tehnyt paluun tauon jälkeen lankasinkun myötä. Jenni, Mannisen keskustelukorteissa me aina kohdataan silleen artistin sijaan ehkä enemmän inhimillisellä tasolla, mutta sä oot tosi mielenkiintoisessa paikassa, koska tauon jälkeen, nyt on kulunut kaksi viikkoa siitä, kun paluusinkku on julkaistu, niin oot sä päässyt tän tilanteen päälle? Silleen, että kaikki mitä on valmisteltu ja tehty niin. ja tiedetty, että täällä kun lähdetään, se tulee näkee ensi esiintymisen, tanssii tähtien kahemassa mm. ja muuta, niin, niin, tälleen kaksi viikkoa kaiken jälkeen, miten sinä voit? Hyvä, että sä sanot on kaksi viikkoa, <coughs> kiitos kysymästä. Ihan hyvin voin, siis tämä kaksi viikkoa mä en ymmärrä nyt ajantajua tällä hetkellä, koska mä kuitenkin palaan myös viiden vuoden tauon jälkeen niin tämmöiseen työrytmiin ja ylipäätään julkaisee omaa biisiä ja promostaa ja juttelee siitä tai omasta elämästään, niin kuin ihmiset on kiinnostuneita, niin se on mulle aika erilainen tilanne näin monen vuoden jälkeen. Mä en niin kuin tavallaan muistanut ihan tarkkaan, mitä se on, mutta on ollut ihan superhauskaa. Sitten toi biisi, kun laitettiin ulos, niin itse piisin julkaisuhan ei sinällään huumotellu, koska se tuntuu oikealta. Mm. Myöskin se hetki tuntui tosi oikealta, mutta mä olen kyllä innostunut siitä tai jotenkin iloinen siitä, että miten supporttia on ollut joka puolelta ja sitten semmoista kiinnostusta myös, että ja mitä tässä viimeisen viiden vuoden aikana on tapahtunut. Hei, ihana kuulla. Cool. Ja näitä niin pohjalta on hyvä lähteä myös tämän keskustelun hetken pari. mä aina vähän katsotaan nopea sille, että mä oon googlannut sen, mitä sinustakin on löytänyt ja oot tehnyt pitkä uraani niin paljonhan sieltä löytyy. Mutta jos niin kiteytetään silleen main pointit jollakin tavalla, niin 2002 on ollut Popstars-ohjelma, missä sä oot lähtenyt Gimmelin ja Susanna ja Usman kanssa. Siinä taisi neljällä alkuun, mutta kolmikko mm. siitä tuli. 2007 solo-uralle, silloin on tunnoton ja ihmisten edessä siinä, kun julkaistu. 2010 Seili-albumina, kaikki ne ihanine nettiin, missä muruseni on Duran Duran niin biisien kanssa, menestys siitä, sen jälkeen lisää musaa, vainelämää. Ja mä en itse asiassa itse muistanut, että sulla oli siinäkin pieni hiljaiselo 2015-2017, kunnes monologialbumi tuli sieltä sitten areenakeikkojen kautta tauolle, ja nyt on sitten viisi vuotta asuttu perheen kanssa New Yorkissa, pois lukien toi Mestarit-kierto, mikä oli viime syksynä, mm. ja siitä hetkestä ollaan päästy tähän 2023 mm. loppuvuoteen oon mä monta vuotta mä tuossa katettiin Muutama. yksi vuotta levylaulajana. Mieti, sä oot ollut pidempään musiikkia tekemä laulaja kuin olemassa. Siis, ei, et, et siis, on, kyllä. Niin, mutta kun mä välillä mietin, mä, mulla oli itselle henkilökohtaisesti tärkeä hetki muutama vuosi sitten, kun mun parhaan kaverin ja mun ystävyyssuhde tuli täysikäiseksi. Mä tajusin, että mä oon niinku pidempään mun elämässä tuntenut mun parhaan kaverin mm. kuin ollut ilman häntä. Ja Kyllä. Sä oot esimerkiksi niin kuin ollut musiikkia tekevä artisti pidem... Mä... Kun... ymmärsin mitä tarkoitit. Mä ihan tasan, niin se on Joo. ollut pidempään kun olen elämässä niin. ollut ei-musiikkia niin. tekevä artisti. Just näin. Joo, kyllähän siinä oli ihan... Joo, sä sanoit tauosta, niin mulla oli myös sen jälkeen semmoinen tauko. Mä silloin keskityin valmistua koulusta. Äh, opessa ollut pedagogiksi. Ja pidin semmoisen vuoden Niinku hiljaisella just sillä hetkellä kun kaikki oli, sit nyt pitää vain keikkailla enemmän ja enemmän kaikkea. Niin sitten piti laittaa luukukukin hetkeksi aikaa ja sitten tuli terrasen jälkeen. Olen niin... ollut aika ahne mun taukojen kanssa, hmm. kun sitä on tarvinnut, Ä, mutta tämä oli kyllä pisin tähän mennessä, tämä niinku vähän ehkä uhkarohkeankin pitkä tietyllä lailla. Mutta jos sanotaan, että sä oot ollut ahne sun taukojen kanssa, mutta ne hetket, kun sä oot ollut aktiivisena, niin koetko sä, että sä oisit pystynyt antaa niin paljon itsestäsi kuin sä oot antanut? En olisi voinut antaa. Mä oon aika herkkä tyyppi ja kaikkeensa antava myöskin niin, että mä tarviin semmoista balanssia ja vetäytymistä. Koitan ottaa sitä nyt myös ehkä enemmän niin, että mä en tarvitsisi pitää niin valtavan pitkiä taukoja sitä aina. Tai että mä en jotenkin kokisi olla niin, niin turpoahdetuksi työrupeamien jälkeen. Niin mä koitan oppia varmaan koko elämän, niin kuin loppuelämän mittainen opiskelu sen suhteen, mutta koitan opetella sellaista. Hyvää balanssia, että elämässä olisi niin kuin kaikki osa-alueet koko ajan läsnä, eikä niin, että mä keskityn esimerkiksi töihin aina silmittömästi silleen kaksi-kolme vuotta unohtaen kaiken yksityisen elämän ja oman itsen ja hyvinvoinnin, niin nyt mä tällä kierroksella ainakin enemmän ja enemmän jopa ihan elämäntilanteet pakottaa myös miettiä niin, että mun täytyy pitää joku järki kädessä, että mä balansoin. Ja pysyn hyvin voivana koko niin kuin, prosessin läpi myös. No se, kun justiin luin siis tämän Naikin kenkämerkin perustajan tarinan Shoe Dogin, joka oli jotenkin tosi hieno kirja. Mutta ainut, kun mä sanoin mun kaverille, joka suosteli sitä, että se miinus oli, että musta tuntuu, että mä en ole ikinä löytänyt elämässäni yhtä tavallaan no, kirjaa tai tarinaa siitä, että kun joku menestyy omalla alallaan niin kuin järjettömän... Suuresti, niin senkin suurin katumisen aihe oli se, että se ei viettänyt aikaa enemmän poikiensa kanssa. Ja mm. mä uskon, että se on inhimillistäkin silleen, että vähintään sen kokee niin, vaikka se oiskaan kuin osatotuus. Mm. Eh, mutta että kun sä itse sanoit on, että sä koetat tasapainoilla arjessa, niin minkälaisia niin käytännön asioita ne tulee, jos tulee? Koska toi on varmaan aika villi, että et, et sä ei ikinä ollut niin kuin vaikka äitinä vastuussa toisesta henkilöstä niin. viimeksi, kun sä oot tehnyt ennen taukoa musiikkia. Nyt sä oot sellaisessa tilanteessa. No esimerkiksi kun Islannissa kuvattiin viisi päivää mun musavideojunat ja naiset, me tehtiin, oli niin kuin pahimmillaan 20 tuntisia päiviä, mä lukuin mm. kolme tuntia ja sitten seuraa niin taas kolme neljä aikaa yöllä herätys ja sitten meikit ja muut. Ja hän mä silloin viiden päivän aikana niin kuin pystynyt mitään muuta tehdä kuin sitä duunia, niin nyt tavallaan se kynnys lähtee silleen, että, että kun ennen on ollut täysin rajaton, mm. että no vähän kolottaa ja vähän väsyttää, mutta ei mitään tehdään niin nyt mä huomaan, että on vähän enemmän tullut semmoisia ihan terveitäkin rajoja. Ja mä koitan ihan aikatauluttaa mun elämäni nyt niin, että mä teen tosi tehokkaasti. Mä herään ihan tosi aikaisin, jos mä saan mm. aamulla niin kuin viidestä kuuteen tuun niin vaikka mailien katsomiseen, niin sitten se on siinä ja sitten on läsnäoloa taas perheelle. Ja sitten kun alkaa työpäivä ja kun lapset menee hoitoon, niin sitten mä teen täysin Ja sitten taas illan koitan rauhoittaa niin, että mä en tee mitään niin ylilyönteä. Tai ainakin, että mä olisin läsnä, missä ikinä mm. tilanteessa mä ainoin, että olisin sitten työ- tai Perhe, niin mä aina antaisin sen mun aikani ja kaiken läsnäolon sille, että se olisi laadullisesti myös hyvää se yhdessä vietetty aika, olisi sitten työ tai mikä tahansa. Niin mä oon tullut paremmaksi ajankäytön suhteen. Kaipaan kyllä välillä semmoista, että mulla olisi vaikka puoli tuntia tai tunti sille, että ei olisi mitään agendaa tai että ei tarvitsisi tehdä mitään. Sit kun illalla on kuitenkin aika paljon tapahtunut, niin mä oon sitä aika poikki myöskin, mm. että unta arvostaa. Sitähän mä en ennen myöskään arvostanut laiminlöin sen täysin. Niin, niin, kuin tällaisia ihan perusjuttuja, mistä hyvinvointi lähtee ja semmoinen niin kuin tunne jostain balanssista, että kun on miljoona asiaa lautasella ja pöydällä, kaikki tulee hoidetuksi, mutta sä se, niin järjestät sen ajan. Ihminen saa kuitenkin vuorokaudessakin aika paljon aikaan niin ja jopa ehtii nukkumaan, jos on vaan suunnitellut sen ja ymmärtää ehkä kuitenkin sen ajan rajallisuuden. Tervetuloa tasapaino oli hieno sanavalinta. Pyritään <laughs> siihen. Ja me mennään aina ensimmäisenä meidän juuret-korttiin, jossa aloitetaan sieltä jostain kaukaa lähtökohdista, niin Jenny, mitkä oli sun vanhempien ammatit? Tai on? He ovat eläkkeellä nyt, mutta meillä on oli pitkään oma lelukauppa, eli hmm. tulen yksityisyrittäjäperheestä. Ja tämä on Kuopiossa, semmoinen kuin Partanen, ja lelukauppa Partanen, ja se on aika legendaarinen paikka ainakin Kuopion alueella, että moni mun kaverikin ikäiseni niin muistaa sen, kun lapsena mennyt kauppaan ostamaan jotain. Mun isäni ei ole sitä perustanut, mutta hän sitten tältä perustajalta sen jossain vaiheessa osti ja se oli tosi kauan meillä meidän perheessä ja tota, siitä he sitten eläköityivät, mutta sieltä olen ponnistanut tämmöisestä, niin kuin, tämmöisestä perheestä, jossa on, on, kyllä työntekoa harrastettu. Mikä on ollut sun tärkeä oppitunti, jonka olet saanut omilta vanhemmiltasi ja haluat jatkaa myös eteenpäin omille lapsillesi? No Niitähän mahtuu aika paljon niitä mm. oppitunteja, mutta ehkä se semmoinen, jos mietitään semmoisen lapsuuden niinku lähtökohta, kun mä näin läheltä sen yksityisyrittäjän elämää ja sitä sitoutumista, sitoutumista äm, työnteon niinku tärkeyttä ja määrää, ja my myös se, että se on niinku itsestä kiinni se, että miten asiat menee, mm. että kukaan ei tee sitä sun puolesta, niin semmoisesta sinnikkyydestä ja periksantamattomuudesta ja niinku myös näkemyksellisyydestä, että mitä kohti ollaan menossa, että semmoinen niin kokonaisuuden hallinta, mitä myöskin yksityisyrittäjä joutuu kohtaamaan, niin se, sen, niin kuin, että miten se homma pyörii ja mitä kaikki osa-alueita ja miten sitä toteutetaan ja miten niin kuin voidaan päästä tavoitteisiin, niin tavallaan sehän ei mulle tullut niin, että mun vanhemmat on mulle niin läksyttämässä näitä että miten yritystä pyöritetään, mutta se, että kun näet kuitenkin sen, että miten omistautuneita siihen ollaan, ja koko perhe oli myös osallistumassa siihen, siihen niin kuin omalla tavallaan, että mä oon myös oppinut kaupan pyörittämisestä ja asiakaspalvelusta ja ihan siis tällaisesta niin kuin hyvistä perusasioista, mitkä, mit, mistä on niin kuin hyötyä elämässä, niin sitten sieltä tosi paljon. Ja mm. myös niin isältäni niin esimerkiksi sitä, että miten hän niin kuin kohtaa asiakkaan kaupassa, ja mm. niin kuin sellaista, että ihmisiä on monenlaisia ja monella eri energialla tulee, niin miten ihmiset niin kohdataan. Niin sittenhän mä sain siihen myös ihan semmoista joka esimerkkiä. Mutta toikin on silleen hauska, mikä itsekin on, no itsellä vanhemmilla ei ollut siis mitään kauppaa yrityksenä, mutta siis on itse ollut kassapalvelutehtävissä ja aikanaan niin kuin hampurilaisravintolassa lukioikäisenä. Joo. Niin mä sanon, että nykyisessäkin työssä mä käytän edelleen niitä työkaluja, siis mitä tulee. Mm. Siis yksi on asiakaspalvelua siinä, missä tämäkin niin kuin, ja mm. ihmisten kohtaamista, että ei ole yksin jossakin kuutiossa ja tee hommia siellä. Niin. No, Mainitsit joku asia, mikä oli kuulija silloin, kun sinä olit nuori, mutta ei ole enää? No kun musta tuntuu, että kaikki ne, mitkä ei ole enää, niin ne on just ihan viime vuosina tullut takaisin. Öö, en mä tiedä, joku varmaan jengi röökäs. Mm. Niin kuin tyyppisi, se oli kuulija, en tiedä onko se nykyään, Musta tuntuu, että sitä katsotaan vähän, että ei ole enää. Pientä pohdintaa. Nämä on sitten taas nopeit kysyjä pääliikkeelle. Ensimmäinen mm. ajatus vaan, mikä tulee mieleen päältä ja ihan jennilempareita. Mm -hmm. Mikä kirja sun löytyy tällä hetkellä yöpöydältä? Öö, semmoinen ikivanha tota, ja romaani kun Neulan silmä, on 70-luvulta. Se, tota, se on, mulla vieläkin kesken, kun mä nyt en saanut sitä vieläkään loppuun, kun on vähän kaikkea. Mä yritän aina lukea sitä, mutta se jää nukahdan ennen kuin pääsen edes avaa kirjaa. Niin tota, se on mulla kesken. Mikä on viimeisin valokuva, minkä sä oot ottanut? Otin äsken taksissa kuvan, itsellesi vai julkaisit itse sen? En ole julkaissut. Otin, otin itselleni, itselleni Otat, paljon kuvia pitkin päivää? En todellakaan. Et. En. En. Siis otan, niin kuin, otan tilanteesta, mutta en itsestäni. Hmm. Ja sen takia silleen, että no niin, nyt mä otan itsestäni kuvan, Mutta on nyt meikattu ja mä nyt menossa haastikseen, niin mä otan nyt kuvan tästä hetkestä. Että sitten se voi ehkä jossain vaiheessa julkaista jossain. Niin, niin tota, sen otin. Mutta en todellakaan ota. Mä katsoin mun filmi rullaakin, kun tulee aina niitä tilanteita, että olisi kiva ja jotain somessa niin kuin omia kuvia, mutta kun mulla ei ole omia kuvia. On viimeisen viiden vuoden aikana on todella vähän mitään kuvia itsestäni. Ehkä se niitä on... löytyy niin kuin muiden filmirullilta, mutta jotkut selfieet niin on mulle ihan sellainen, että mikäs laji tämä nyt oli. Mutta se on ehkä ristiriidassa sen kanssa, kun sä sanoit että aikaisemmin, että sä koet, niin olla täyspainosti siinä hetkessä, missä sä oot. Niin Just kun... näin. Niin mä oon huomannut itse, että valokuvaaminen on se, mikä häiritsee. Ja sit kun... mä koitan tehdä sen silleen smoothisti ja pienesti, vaikka mm. no siis Monen hyvä esimerkki on, että kuvaat sä koko keikan vai kuvaat sä sen niin kuin yhden keikan, yhden hittibiisin, yhden kertsen, koska tiedät, että se on se 15 sekkaa, minkä sä someen kertoaksi, Kyllä. että sä oot ollut niin kuin tällä keikalla, Kyllä. mutta sen huomaa niin kuin valokuvaamiseen yleisestikin. joo, ja mä nyt esimerkiksi otin niin kuin videotakin myös, mä kerron mihin mä olen menossa, että jos se video ei onnistu, niin mulla ei <laughs> siis, Mutta tämä on, niin on, myös se, että mä koitan nyt saada tämän tähän no. arkeen mukaan ja tehdä sitä silleen tommosina hetkinä taksimatkalla, mitä muuta mä tekisin hirveästi. Katoin kalenteria ja sitten jäisi mm no, pikku hetki, niin sit mä koitan hyödyntää näin, että sit joku ei... Tai tietket että tulee siis... Sitten on jotakin, mitä, mitä laittaa. Jotain, mitä laittaa, jos laittaa. Niin. No jos voisit asua missä tahansa fiktiomaailmassa, missä asuisit? Ää... Äh, Onko se semmoinen jo luotu fiktiomaailma? Jo luotu fiktiomaailma, se voi olla kirjasta tai leffasta tai... Mä haluaisin olla varmaan jossain, jossain, <laughs> mulle tulee ensimmäisenä mieleen jotkut, että... Niinku vanhat tarinat, missä joku, joku tommonen niin Maija Poppas maailma, missä Peterpan Peter Pan elokuvan siinä fiktiivisessa maailmassa, kun ne meni sinne, lentivät sinne. Mikä mikä maahan. Mikä mikä maahan, niin siellä mä haluaisin käydä. Mitä, sä, mitä sä uskot, että mitä, mi, mikä mikä maassa eläminen opettaisi sulle? No sehän on aika raaka paikka. Niin oli, <laughs> mutta tavallaan se oli myös paikka, missä ei kasvettu aikuisiksi vai oliko se vaan voitti olla piilossa aikuisia aikuisia? No niin, ja niin no, no se, se on se vähän se, traaginen mutta... kyllä ehkä se, mutta tota, se mulle tuli jostain syystä ekana mieleen. Mä oon, se on oon yksi lapsuuden lempileffoa ja mä sitä tosi paljon. Siinä oli jotain semmoista, semmoista jotain mm. semmoista makeeta niin leikin kautta vakavien aiheiden äärelle. Sitten mä rakastin kanssa sitä Disney-elokuvaa ja mä oon kaksi vai kolme vuotiaana niin siis puru kieleni poikki sen elokuvan takia. Miten se on mahdollista? No kun me näyteltiin mun veljen ja Serkun kanssa se laivalla vietetty loppukohtaus arkkupakastimen päällä. Ja sitten mä oon siis ollut varmaan kolme vanha. Joo. Ja mä astuin arkkupakastimen päältä pois niin kuin lankulta. Ja käännyin 180 astetta, että mä ottaisin siitä lankusta kiinni niin kuin Peter Pan ja Just. sinkoisin itseni ilmoihin. Niin mä vedinkin vaan leuan siihen arkkupakastimen kulmaan, ja mulla jäi kielen kärki. Miten se voi nykyään? Kasvoiko se takaisin? kasvoi, mutta siis mä opin vasta 2013 sanoo R. Näytös on kieli. Ihan Siinä näin. ei ole mitään, mutta ja. puhe, puhe työssä siis se oli todella haastavaa, että teräs, teräsbetonin orjatar oli ensimmäinen biisi, missä Valma. mulla on R tärähtänyt. Niin Aikamoinen tarina. No tää oli tällainen, mentiin vähän sivuteille. Mutta mielenkiintoista. <laughs> on, mut... Kiitos kun jaet. Tällaista se on välillä olla mannisena niin jossain Sodankylän perämetsissä. Silloin, silloin ei ollut TikTokia, minkä parissa viettää aikaa. Ihan hyvä. <laughs> Mitä kappaletta sä kuuntelet, kun oot surullinen? No, Johnny in Hurt. Vahva. Hyvä ja vahva biisi. Jos jänni otetaan peiliin katsomisen paikka ja mietitään sun omaa musiikkiuraa, niin jos sä pistät silmät kiinni, ja mietit yhtä konkreettista hetkeä uralta, missä olet ollut erityisen onnellinen, niin mikä hetki sulla nousee mieleen? No itse asiassa nyt, jos mä ihan rehellisesti sanon, niin mulle tulee mieleen hetki, kun mä oon tehnyt seililevyä. Mä oon studion lyykelin äärellä ja esimerkiksi seililaulun niin löytänyt siitä soittimesta, joskus muodostuu soittimiin semmoinen keskusteleva suhde tai semmoinen niin kuin joku jännä, että sen, ainahan se on keskustelua, mutta hmm. semmoinen, että tuntuu, että se vähän niin kuin ohjaa tai vähän niin kuin puhuu sulle ja mä en tiedä mikä henki mua puhutteli silloin, mutta se ihan siis seilin niin avausraita. Runilan Teemu näytti, mutta hänellä on tämmöinen melodia ja sitten mä sitä pyörittelin, opettelin niin kuin soittaa, niin kuin sovitin sitä ja sitten tota, sit, kun tulee ne, se, niin se, melodia ja sitten mä tein sitä seilikappaletta, joka on se levyn avausraita, niin kun sävelsin sitä, niin jotenkin se, se, hetki on mulla ollut sellainen, että, että, se instru aihe mikä siitä oli, mä sain sen menee siihen seililauluun ja sitten siitä lähtee se seililaulu ja se sävellys ja se maailma, kun mulla on glasaritausta niin kuin esimerkiksi pianosoitossa. Niin sitten se tuntui semmoiselta onnelliselta hetkeltä, että mä voin käynnistää mun levyyni itselle se niin mulle tärkeästä maailmasta, missä mä soitan niin kuin solistisesti tällaista glasarivivahteista pianoa, niin kuin sillä sävelletty. Niin mä muistan sen tietyn niin kuin yhteyden saavuttamisen ja jostain ehkä nyt kun me puhuttiin menneistä, sen takia mulle tulee tämä hetki mieleen jotenkin, että mulle avautui semmoinen niin kuin, että miten hyvin voin yhdistää mun taustaa tai sitä mun omaa soittamista niin kuitenkin pop mm. ja jotenkin miten siinä onnistu tuomaan semmoisen myös äh, fiktiivinen tarina, jossa on kuitenkin paljon totuutta taustalla. Se on Mariskan teksti, minkä me kanssa sitten säväisin loppuun. Niin tota, se oli semmoinen niin ihana hetki, että vitsi, me luotiin joku maailma ja joku historiallinen kuva, joka on fiktiivinen, mutta totta. Ja se on jossain ihan muussa ajassa. Ja tämä on kuitenkin poplevy, mihin tämä tulee. Ja semmoinen ajattomuuden saavuttaminen. Niin mä esimerkiksi muistan sen niinku hetken. Ja mun mielestä aika samoihin aikoihin, sillä samaisella pianolla, mä kirjoitin vaikka sen, sävelsin siis vaikka Muruseni Kertsin, ja siinä oli samanlaisia semmoisia yhteyden saavuttamisen tunteita. Ja niitähän on sitten tullut. Mm. Samoin toivak vaikka lankapiisi nyt, että kun saa sen jonkun semmoisen, yhteyden johonkin, niin ne on semmoisia täyttymyksen hetkiä, semmoisia superonnellisia ihmeellisiä hetkiä, mitä oikeastaan niin kuin aina ehkä hakeekin siitä tekemisestä, että löytäisi jonkun, jonkun, joka on ollut aina olemassa, mutta se tulee nyt kuulluksi ensimmäistä Piiteltiin kertaa. Jotenkin, jotenkin niin Ville Kallen siitä, että kun mä koitin kysyä, että kun on tehnyt urallaan moni hittejä, että tietääkö sen, että se on hitti niin kuin siinä vaiheessa, kun se on valmistunut, ja sitten Ville jotenkin sanoi sen, että että tietty tulee niinku biisejä, joista on niin innoissaan, että haluaa niinku soittaa niitä jo ihmisille ennen mm. kuin ne edes kysyy, että onko mitään uutta biisiä mm. ja en, on niinku innoissaan kappaleista ennen julkaisua. Niin me kaikki tiedetään nyt, niin kuin menestys koko seili albumi on ollut, mm. mutta kun sä mainitset nämä ja ne hetket, mitkä on ollut onnellisia luomishetkessä, niin tiesit sä siinä hetkessä, että tässä on jotain isoa käsillä? Mulle isoa. Mulle merkityksellistä ja semmoista niin kuin tyhjentävää. Ja se on taas sitten tekijänä niin kuin tekijänä sellainen olotila, mitä mä en ollut si siinä hetkessä vielä, tai mä en ollut ehkä saavuttanut tuossa määrin, just tuosta kulmasta, semmoinen, että miten antautuu niin kuin sille prosessille ja löytää niin kuin, pää ei tehnyt sitä työtä, vaan se, sen teki joku sydän ja sielu ja jotkut niin kuin muut ulottuvuudet itsessä myös, mitä mä en ollut ennen niin samalla lailla ehkä saavuttanut sellaista, sellaista täydellistä rauhaa myös siinä tekemisessä, että koska sen mä oon huomannut, että järjellä ei kyllä mitään hittejä tehdä, mm. että niitä tehdään niin kuin sydämellä ne laulut, että joskushan sen tietää, että tässä voi tulla jotain, koska tämä merkkaa itselle niin paljon, mm. tai että tämä on niin emotionaalisesti voimakas itselle, että tän ehkä joku muukin saa nyt kiinni, mutta eihän sitä niin kuin, että varsinkin tietyn jälkeen, kun hitti, voi niin kuin syntyä hitti, mutta semmoinen ilmiö tai ikivihreä, niin noinhan on sitten kauppaa myös koska se on sitten taas kuvastaa sen ajan ilmiötä tai tarvetta niin johonkin lauluun. Ja mua kiinnostaakin eniten just se, että tuleeko jostain uudesta biisistä sitten niiden vanhojen rinnalle yhtä vahva niin, että ihmiset mm. haluaa myös kuulla niitä, koska on vahva side niihin jo aikaisemmin julkaistuihin. No mutta mitä, on siis tästä niin kysyttävä, kun kuuntelin tänään sun vanhaa tuotantoa ennen kuin äh, tämä haastattelu alkoi, ja sitten mä huomasin, niin kuin, että 2013 taitaa olla julkaistu minä sinua vaan. Ja mulla tuli siitä tosi samanlainen niin aihe jo mieleen kuin mitä lankabiisi on niin kuin siinä, että kun lauletaan, että siinä et, jotenkin se menee hauskasti, että sitä rakkaussanaa ei niin kuin siinä sanota, että sanotaan mm. vaan minä sinua vain, Mutta että siinä oli niin kuin heti startissa, että niin luoja luomiaan ja karhueemo poikasiaan, niin mm. vaikkei vettä ja ruokaa olisi, niin minä sinua mm. vaan. Niin sitten tavallaan niin takaisin tuohon äskiseen, mitä sä sanoit, että kun sä oot kuitenkin. Niin, jos mä nyt tulkitsen oikein, niin se kertoo myös vanhemmuudesta jollakin tavalla se kappale. Ja se on niin kuin kolahtanut tosi monelle ainakin, mm -hmm. mitä striimimääriä voi katsoa. Mutta nyt kun sä oot oikeasti itse vanhempi jollekin, niin onko siihen kappaleeseen tullut sit sulle itsellekin lisää tasoja? Ja minä sinua vaan. Niin. No, mä en ole vetänyt sitä. <laughs> mä, en <laughs> niinku <laughs> tiedä. mä, en tiedä. mä en esittää. Mutta kyllähän ne laulut olisi mikä tahansa elämänmuutos tai joku... Tiedätkö, jos sä mietit, että mulla on joku rakkauslaulu ja mä oon joskus sen aikaisen kumppanin nähnyt mm -hmm. niin kun kasvoiltaan siinä, kelle mä sen rakkauden osoitan, niin se voi olla nyt sitten, että se sitten vaihtuu johonkin toiseen. Tai itse asiassa yksi kanssa, ja tämä on myös onnenhetki, on siis mulle se, että mä jaan ihmisten kanssa sen musan ja se, että se on mulle täysin itsekkäästi mun tarpeisiin siellä studiossa ja niin noin noi mun intiimeä hetkiä sen musan kanssa, kun on vaikka se luomisprosessi ja saa kiinni jostain ja pystyy luomaan joku maailman. Ja ne on semmoisia pyhiä, tärkeitä niin kuin ajattomia hetkiä itsensä kanssa. Mutta sen jälkeen, kun se on valmis ja mä lähden sit studiosta, niin sit se on kaikkea omaa. Ja musta on ihana, että ihmiset ottaa sen omakseen. Ja toi on niin kuin tähän vastaus tähän kysymykseen, tai tää, että mitä se nyt, mä en tiedä, mitä sä kysyit, mutta se, että näenkö, että tavallaan, ketä, kenen kasvot ja miltä tuntuu, niin mä myös tosi paljon on vaikka muruseeni nykyään on omaksunut niiden kuuntelijoiden tarinoita. Ja mua, mulle se kappale on suurentunut sen myötä, kun mä oon, mä oon sitä häissä, mä oon sitä hauteaisissa ja vaikka missä tilanteissa. Ja myös ihmisten reaktiot siihen ja ne tarinat, mitä se merkkaa ihmisille. Niin, tota, niin jotenkin mulle, mä oon niinku kerännyt sydämeeni kaikkien muidenkin sen, että mitä se on ihmisille. Ja mä tulkitsen niinku kaikkien meidän tähden sitä laulua. Ja sen takia se ei... Siinä luomisen hetkellä mulle se voi olla joku spesifi tai jonkun kasvot tai joku inspiraatio ja se on mun semmoisessa myös lähimuistissa se semmoinen tunne, mutta se ihanasti paisuu sen myötä, kun se menee myös muille, koska se on sitten kollektiivisesti jaettua tunnetta ja niinku tunteiden avaamista ja niiden kohtaamista. Ja se on, niinku, se on, se on onnenhetki, mutta se tapahtuu sitten tuolla, se tulee niinku vähän eri, eri kulmasta sitten ja se, tuol, tulee se onni siitä jaetusta ilosta tai liikutuksesta tai muusta. Ja se on musta kaunista. Mä oon myös siis semmoinen tyyppi, että jossain vaiheessa mä asuin Lontoossa muutaman kuukauden ja niin kuin vuosi sitten, kymmenen vuotta sitten, niin tota, just yksi näistä mun tauoista karkasin Joo. sinne, eikä varmaan <laughs> ikinä edes julkisuudessa puhunutkaan tästä, että oli siellä se pienen pätkän. Niin siellä mä kävin katsoa päivässä kaikkia muusikaaleja ja ne oli semmoisia iloisia ja mitä ikinä. Ja sitten kun muut naureja piti hauskaan, oli iloissaan, niin mä itkin siellä katsomassa vaan siitä onnellisuudesta, kun mä näin sen, että miten ihmiset yhtyy johonkin yhteiseen energiaan, ja ne lavalla oli, että mitä mm. ne tekee siellä, ja miten ihmiset nauttii ja ottaa sen sisäänsä, niin mä liikutun, mä kyllä rupean mm. itkettää, kun mä siis liikutun siitä vaan siitä, siis täyt, täyttömyksessä siitä onnesta, mikä tulee, että voidaan jakaa jotain noin ihanaa yhdessä, tuntematta toisiamme, ja meitä yhdistää just inhimilliset asiat, täysin tällaiset niin kuin perustavanlaatuiset tunteet. Mm. Ja me voidaan tuntea ne kaikki yhtä voimakkaasti se niin hauskaa, niin se sanatta, biisei, ja täysin, että se on niin kaunista. Mutta on hauska koska kun mäkin kuuntelin noita biisejä, ja mä tajusin, että sulla on niin ihan vitsin hienoja erobiisejä, mutta kun mä oon eronnut silloin, kun sä oot ollut tauolla, joten silloin kun tota, <coughs> sä oot julkaissut ne biisit, ne ei ollut mulle ajankohtaisia, mä oon ollut onnellinen. Silloin kun mä oon ollut eroninen, mä oon kuunnellut muuta musiikkia. Ja nykyään niin. mä oon onnellisesti niin kuin parisuhteessa ja kiilaisessa, mutta mä kuuntelin muutamaa sun biisiä tänään. Hytsi, tämä olisi ollut hieno biisi siihen hetkeen, kun mä <tä> makasin yksin mun yksiössä asennossa. Ja niin kuin just se, en muista nyt kappaletta tai sanatarkkaa lainausta, mutta siis huomasin niin kuin hymyileväni ääneen sille, kun oli se pihatie ja eri osoite, ja se niin tuttu joku tie. Väärään suuntaan. Se on ihan olemassa oleva risteys Helsingissä. Se oli mullekin yksi risteys Helsingissä, ja oikein visuaalisesti näin sen siinä hetkessä. Joo, se oli tuon viimeisen levyn erolaulu. Mitä epäonnistuminen merkitsee sinulle henkilökohtaisessa kasvussa ja miten epäonnistuminen on muokannut sinua siksi ihmiseksi, joka olet tänä päivänä? Hyvä kysymys. Öö... No sehän laittaa sut yrittää uudestaan ja niinku tarkastelee sitä, miten tekee. Mutta ennen kaikkea myös, että miksi tekee. Ja tavallaan kuka sen epäonnistumisen määrittelee, hmm. että nyt kun ei ole mistään urheilusuorituksista elämässä niin kuin kuitenkaan kyse, niin mistä se tunne tulee, että koki jonkun tilanteen jossain tilanteessa epäonnistuvansa. Miten sä itse koet sen suomassa elämässä? No se riippuu ihan tilanteesta. Tiedäksä. Mä koen esimerkiksi, mä voin antaa esimerkin. Siis mä koen, että mulle vaikka joku keikka on nykyään, se on epäonnistuminen tai mä oon epäonnistunut siinä, mitä mä haluan mennä sinne tekemään, jos mä en ole läsnä. Ja se on mulle epäonnistumisen määrä. Aikaisemmin, kaksikymppisenä, kun mä oon aloittanut, niin olisinko mä edes tunnistanut, mitä on mun läsnäolo? Tai olisinko mä kokenut ylipäätään semmoista niin kuin, tunnetta siitä, että tähän että meni hyvin. Jotkut eri kriteerit, joku tekninen suoritus voisi olla sen edellä. Mutta nykyään mulla on niin kuin, tavallaan, noikin jutut voi mennä, miten ne menee. Totta kai ne pitää olla sille tikissä, mutta se, että mä en... Niin kuin, jos mä en ole läsnä, niin silloin mä koen, että mä en ole onnistunut mun semmoisessa niin isommassa ajatuksessa siitä, että mitä ikinä mä teen, niin mä olen läsnä siinä ja mä teen se hyvin. Ja tämä nyt pätee just tähän balanssin löytämiseen, ja niin mä haluan niin varjella sitä. Ja tehdä aina sen, että mihin ikinä mä menen, niin mä olisin läsnä siinä. Ja tekisin sen työn lavalla niin myös, että se on niin arvokas hetki. Jotkut ihmiset, niin kun ne käy elämässään, suuri osa on nolla kertaa mun keikallaan, mutta jotkut tulee ja ne käy sen yhden kerran. Jotkut tulee useamminkin, mm. mutta se on niin ainutlaatuinen hetki, niin mä arvostan sitä, että kuka sinne tulee ja mä haluan antaa niin kaikkeni sille. Ja laulujen tulkitsemisessa, niin mä en niin kuin, varmaan ulkomuistista voi paljon niin kuin tehdä semmoista maneerista tulkintaa, mm. mutta silleen, että mä haluan tuntea ne aina uudestaan uudestaan. Mä olin just eilen kolme tuntia bänditreeneissä, siis vei sanoin, että ihan samoin vanhoja hittejä pitää ollut, tässä vuosikymmeniä mm. <laughs> on vedetty. Musta tuntuu, että se kolme tuntia meni, että se kesti niin kuin 45 minuuttia, koska se, se, oli vaan kaikkien tunteiden, vaan se, se niin kuin, että on vaan läsnä sillä, vaikka se oli bänditreenit, mutta se, että, että saa vedettyä niin sielunsa kyllyydestä, niin se on musta niin kuin ihan parasta tässä. Silloin mä saan myös itse kaikkein eniten sit kaikesta irti. Ja kun jotkut kysyy, että kyllästykset että biisien vetämiseen, niin en kyllästy, koska se on mulle aina semmoinen niin kuin tuore hetki. Ja sitten ne biisit, joihin mä kyllästynyt, tai mulla on joku semmoinen, että mä en ihan saa kiinni tuosta tunteesta mm. tai mä ootekin, niin mennyt tuon ohi tai mitä ikinä, niin niitä mä en sitten esitä. Koska mä haluan, että ne mitä mä esitän, niin ne on semmoisia. Missä joko sitä omaa tai yhteistä, mitä on kasvattu. Joo, ja semmoista niin arvokkaita niin mulle myös tulkinnallisesti. Mm. Että mä koen, että mä pystyn aina puhaltaa joka kerta siihen jotain, vaikka sitä on veivattu kissata kertaa. Niin... Elämäni ihmistien vartijana. Sä oot ollut nyt äiti vuodesta 2019, niin näin jälkikäteen miettiessä, mikä asia äityydessä yllätti. intensiivisyys, siis se, se tota, kyllähän sä, sä, oot koko ajan niin kuin siinä sille toiselle kaikissa tilanteissa, mitä ikinä tulee, mikä ikinä Mä oon kuitenkin vastuussa, että nyt jos mulle tuli soitto, että lapsi pitää hakea hoidosta, tämä on tullut kipeäksi, niin mä en lähteä tästä tariin. siis, Jaa. no ehkä tänään mä oon väärä järjestänyt asioita toisin, mutta se, että et, et, niin kuin mä oon toista varten mm. olemassa nyt, ja mä pidän huolen siitä, että hänellä on mahdollisimman hyvä niin alkuelämää ja, ja tällä taipaleelle. Siis. <laughs> no, se, se ei tullut, mä niin tavallaan tiesin, mihin mä ryhdin, mutta siis se tuli yllätyksenä, että ehkä se intensiivisyys, se musta tuntuu, että se on korostunut, kun mä en niin neljä vuoteen nukkunut, mm. niin se just, että mä en pysty ottaa taukoa siitä ihan hirveästi, varsinkin kun mä oon ulkomailla, niin siitä, että mä nyt laitan niinku omat esimerkiksi unen tarpeeni jotenkin asioiden edelle, vaan sitten mä vedin niinku viidellä ja neljällä ja mä kolmesta maks kuuteen tuntiin niinku oli aika monta vuotta silleen, yleensä niinku neljä viisi tai tunti kaksi unta ja sitten herään ja siis nukun yhteensä viisi tuntia. Se, on, se oli aika heviä sitten sit oikeasti olla niin kroonisesti väsynyt ja niinku uneton. Ja se oli mulle ehkä yllätys, että kun ihmiset on ollut silleen, että se voi väsyttää ja voi olla silleen, että se Ihan sama miten niin kuin väsynyt, niin sä, sä vaan hoidat asiat. Ja sit murehditaan niin kuin sitä väsymystä joskus, ja, sä, ehtii, niin Se oli ehkä mulle se yllätys se. Mä tarkoitan sillä intensiivisyydellä niin kuin tätä puolta, joo, se, että se, ihan et... sama mikä se oma kondis on, niin... Täytyy olla. Täytyy ja. olla niin kuin siinä ja siis, tekemässä velvollisuutensa. Tämän, niin kuin, saan kiinni tuosta ja siis oma äitini sanoo usein itsenä, niin kun on nyt tällä yli kolmekymppinen. Mulla onkin pikkuveljet, jotka on siis Vasta nyt täysikäisyyden kynnyksellä ja tälleen, Mutta se on niinku hauskaa, että kun äiti niinku sanoi just silleen, että kun, kun se soittelee perään kysyy kuulumisia, että vaikka ei kotona asukkaan, eikä yli 10 vuotta asunut, niin ei äitiys mihinkään niinku lopu. Et se, niin. on, se on niinku elinikäinen suhde. Ja sitten siinä on vielä se, että sellaisia niinku hauskoja nyansseja, että kun mun isoveli on vaikka vielä sit luonnollisesti mua vanhempi, koska hän on isoveli, mm -hmm. mutta kun sitten ne pikkuveljet asuu vielä kämpillä, niin äiti sanoi, että hän on yli 30 vuotta niinku huutanut, että peskää ne hampaat illalla. Et se on jotain, niinku, mikä on tullut hänen elämään 80-luvun lopussa. että teitä on ollut niinku semmoisessa sarjassa, että aina vaan saa niinku huutaa, että kundit pesee hampaita. Niin monta teitä siis on? Meitä on neljä. neljä. On pari siskopuolta. Joo. joo. Niin just Hyvä, Katras, kyllä. Mutta se on intensiivistä. Ja just mm -hmm. kun siitä ei ole vapaapäiviä, ei ole mitään taukoja. Enkä mä haluiskaan. Sen takia mä oon olen... mennyt itseeni ja miettimään sitä, että olosuhteet on näin, niin miten mm -hmm. mä teen tästä mahdollisimman sille ilmavan, että tämä on myöskin, että nauttii jokaisesta hetkestä. Joo, ja onhan se varmasti siis sillä tavalla. Tämä on täysin eri juttu, mut, öö, kun ei itsenäni omia lapsia, mutta ollaan puhuttu vaikka kaverin kanssa niinku siitä, että kun liikuntaan mm -hmm. Osa, aktiivi niin kuin osa elämää, mm. niin siis jos et sä onnistu siinä siihen perusarkeen, niin sä et onnistu siinä kyllä silloin, kun sulla on perheen lisäystäkään, koska mm. niin kuin tavallaan, että jos ei sen työpäivän jälkeen saa itseänsä jonnekin liikkumaan, niin se rytmi täytyy niin kuin saada kuntoon ennen kuin siihen kalenteriin heitetään ja kaikkea muuta, ja sillä tavallaan niin kuin jotenkin toi on siistiä, miten säkin oot pystynyt sit ottaa viisi vuotta perhe jotta on saanut niin harjoitella sitä perheen ehdoilla arkea, että sit voi ottaa sen musiikkiuran siihen takaisin. Kyllä. Et nyt katsotaan sitten, niinku, miten nämä yhdessä toimii siinä niinku mm. arjessa. Mm. No, Jenni, miten kaukaa sun pitkäikäisimmät ystävät on, ja minkä takia uskot heidän pysyneen elämässäsi näin pitkään? No, sellaiset, äh, kenen kanssa mä jaan sielun elämääni, niin he on niinku lukiosta. Joo. Et mulla on niinku yhteys kyllä siis ala-asteikäisiin, alasteikäisiin <laughs> kavereihin. <ja kaverein. laughs> Kyllä, tuosta. ja sitten on, <laughs> mutta siis tota, kenen kanssa on tutustunut silloin, mutta me ei pidetä yhteyttä mm. säännöllisesti, mutta vaihdetaan sille että tiedetään, että aina tiedäksä kerran jossain muutamassa vuodessa ehkä, että kaikki hyvin, kaikki hyvin, jes, jes, hyvä, mutta kenen kanssa me ihan käydään, käydään vaikka mökkeilemässä, niin meillä on semmoinen noin kymmenen mimmin ryhmä lukiosta, ja me oltiin Kuopion musalukiossa tanssilinjalla, niin sieltä esimerkiksi nyt käytiin mökkeilemässä ja pidetään vähintään kerran vuodessa joku tuommoinen intensiivisempi kokoontuminen ja ollaan supportaamassa toistemme, mitä ikinä niin kuin töitä elämässä on, on, tanssiesityksiä tai mulla on joku keikka jossain, niin kaikki tulee aina niin kuin parvena sinne paikalle ja pidetään toistemme puolta, niin kuin tuetaan ja se on ihanan Siis se on niin arvokasta. Me ollaan kuitenkin niinku kirjoitettu 2002. Juurikin mm. siinä vuonna, kun me muuttiin Helsinkiin ja alkoi Kimmel. Niin tota siitä lähtien, siis niin luki alkoi 99, eli siis vuodesta 99 alkaen me ollaan tunnettu. Ja se on minusta tosi kaunis, ihana ryhmä. Siinä olisi ollut monta kertaa. Olisi voinut tiet erkaantua, kun ihmistä mm. ihmiset asuu ulkomailla ja vaikka mm. mitä, niin me kuitenkin ollaan saatu pidettyä toistemme. Ollaan niinku haluttu pitää toista tässä että elämässä. Tässä on niinku sun kaukaisempi ei sen takia, että olitte lukiossa, koska teillä oli lukiossa varmaan 50, 150, 200 ihmistä. Mutta miksi just nämä ihmiset on sellaiset, jotka on pysynyt elämässä tämän 20 vuotta? Vaikea sanoa. Meillä on niin hyvä ryhmädynamiikka. Hmm. Meillä on tosi makea ryhmä. Ja me tehdään, siellä on tosi monta ammattitanssia ja silleen, no itse asiassa kaikilla tuntuu, että on niin kuin to, niin kuin tosi monipuolisesti ihmiset niin kuin urallaan edenneet ja kouluttautuneet ja tehneet jotain juttuja. Edelleenkin tanssii, mutta on esimerkiksi akateemisesti koulutettu ja tekee jotain muuta sivu, sivuasia tai yhdistää. Siis se on musta vaan ihana ryhmä, ihan niitä tyyppejä. Ja se tulee jotenkin luonnostaan toisistaan välittäminen ja ollaan myös niin kuin todettu se, että tämä ei ole mitenkään välttämättä ihan tavallista. Että varsinkin, että ne on niin monta siinä ryhmässä, että me saadaan pidettyä semmoinen kokoonpano, niin kuin kasassa. Niin. Ja hauskaa siinä on myös, että kolme meistä on ollut nykissä. Nykissäkin sitten samankin aikaan asunut, niin kuin nyt. Ja. A, teillä oli sielläkin semmoinen niin Suomi-yhteisö sitten? No siellä me ei pidetty sitä, mutta me oli niin kuin tämän meidän yh yhteisön muutamat jäsenet, mutta me oltiin sitten kuitenkin tietty mafia sinne syntyy. Mutta, mutta se, että jotenkin, en mä tiedä, semmoinen No mulla tuli tästä pari kysymystä mieleen, että jos sä sanoit, että tää sun kymmenen hengen kaveriporukka parveilee ja sun keikoilla sit kuin joku iso keikka, että jos nyt oletetaan vaikka, että ne oli siellä keikalla 2017 vai 2018, 18, niin, niin kun siellä on 10 000 muutakin ihmistä, niin näet sä tai tunnet sä tai niinku, mitä se merkkaa sulle, kun ne on siellä, koska mä katsoin just Beckhamin sen netflix dokkari se oli niin älytön, kun hän kertoi tässäkin matsissa hän etsi katseellaan Victoriaa ja äitinsä Nein. sieltä. Oikeesti? Siis siellä on joku 70 000 ihmistä, niin, niin kuin niin. Ne, niin, niin kuin sä oot sanonut nyt tästä, että miten vaikka keikoilla sit sä haluat olla läsnä ja tuntea sen yleisön kanssa ja kappaleet on kuuntelijoiden kanssa yhteisiä ja muuta, niin mitä se sitten merkkaa, että siellä on ne kymmenen sulle tärkeitä ihmistä jossakin? No onhan se tosi tärkeää. Sitten tulee hyvä fiilis, sitten tulee olo, että ne ihmiset välittää ja nämä on mun tukena ja me niin kuin jaetaan sitä semmoista. Sitten mä pyrin käymään myös heidän jutuissaan ja Kaikkea. niin musta se on vaan se on ihanaa. Se on siis semmoinen niin Extended Family-olo, että mulla on mun sisarukset, siskot täällä, vaikka ei ollakaan samasta perheestä, niin sitten tulee vaan lämmin hyvä olo. Mutta kyllä mä huomaan, että keikoilla mulle myös ne panit, jotka on käynyt, siis eräskin, niin se, se oli just Hartsun keikalla, mikä oli mulla viimeisin. Mm. Mä en nyt muista, se on siinä DVD-llä tai siinä, siinä, siinä tota, tallenteella oliko niitä 157 keikkaa, minä, millä hän on käynyt. Kun mä kysyin siis haastattelista yeah. sen keikan aikana. Muistaako mä väärin joku 157? 150, joo. siis se on ihan tajuton määrä. Siis se on ihan him, himmeä määrä. Niin on. Ja nyt hän varmaan tuli mestarin myötä taas niin kuin muutama lisää, jos niitä lasketaan, koska ne on mun omia keikkoja. Mutta hän on niin kuin mun omilla keikoilla käynyt, niin se, että mä näen ne tutut kasvot siellä, niin kuin hänen ja sitten muidenkin, jota mä oon nähnyt useasti. Ja mä en, en Mä en arvota sitä, että kuinka, ja mä en laske niitä, että kuinka monella, kuinka monella keikalla sinä olet käynyt mm. ja sinä ja sinä, mutta kun mä näkemään, niin tuttui kasvoi siellä. Niin se on kanssa ihan mieletöntä, että jes, taas meillä on juhlat. Niin sitä mä arvostan kyllä. Ja sitten tulee kanssa se niin kuin lämmin hyvä tuettu olo ja niin jaetaan ihana hetki. Yes. No miten sitten toi New York sen ihmiset? Sä oot nyt saanut elää viisi vuotta Amerikassa. Jos mä jostain niin kuin luin oikein, että sä oot, e siis jo nuorena haaveilu ulkomailla asumista mm. kun jonkun siis luisteluharrastuksen kautta tai haaveiden kautta, että sä sä olla jossain luisteluesityksessä nyt saanut asua jollakin tavalla, josta et ollut myös puhunut Lontoossa ja nyt sitten useamman vuoden New Yorkissa sitten viettänyt perheelämää. Niin mitä toi aika opetti sulle, jos sä vertaat sitä arkeen Suomessa? <coughs> no, mähän olin nykis, kun mä menin nykiin, niin mä olin raskaana. Ja sitten mä olin siellä toisenkin kerran raskaana. Ja mä sitten synnytin siellä kahdesti. Ja sitten mä koin covidin siellä, että se on ollut mulla niin poikkeustila, että mitään näistä mä en ollut Suomessa aikaisemmin kokenut. Niin mä en voi verrata silleen sitä aikaa, mutta sen mä, mitä mä isossa kuvassa, mikä on ollut tehnyt mulle hyvää, niin on se etäisyyden ottaminen Suomeen. Ja ehkä myös yhden tommosen niin kuin vanhan haaveen toteutuminen. Ja mä olin joskus sanonutkin, että sit kun jos mä oon joskus raskaana, niin mä haluan tehdä sen ulkomailla ja mä huvittaa niin jälkeen käteen, että mä olin siis joku ulkomailla? 25 Miksi vuotta. Sen? Ja kun mä olin 20, mä 27? Mä en ole minkä ikäinen. Mutta siis joskus, kun on tullut tietysti, mm. paljon suosiota ja sitten kun on ollut vähän niin paparatsattavana ja muuta, niin mm. mä oon niin ollut vaan, että, että, jos mä joskus oon, niin mä haluan pyhittää sen ajan niin, että mua ei väijytä tai otetaan jotain salakuvia, että mä pystyn oikeasti sit siihen elämänvaiheeseen keskittyä. Ja mä oon myös sanonut silloin, että sit mä asun ulkomailla jotain viisi vuotta. Ja sitten kun näitä heittää tonne <laughs> jonnekin, niin sitten ne kummasti on, ei ole eka kerta, kun joku heittämäni niin asia toteutuu aika kirjaimellisesti miettimättä sitä, että näin tämä pitää mennä, mutta jotenkin ehkä sitä manifestoi mielessään, että optimaalisia kuvioita ja sitten on ihanaa, että ne menee noin hyvin, niin se oli kyllä hyvä mulle toi tauko ja se, että mä sain olla vähän tuommoisessa muumimaailmassa, joka on hyvin erilainen Suomesta ja kuitenkin kulttuurissa, mikä on mulle tuttu ja ihana ja semmoinen on jotenkin, että mihin meni, niin pysty myös kohtaa ihmiset ja sujahtaa siihen kulttuuriin sillain ihan tosi vaivattomasti, ilman mitään niin kuin painetta. Koska mä tiesin myös, että mun ei vähän aikaan tarvitse palata tekemään niin kuin musan suhteen mm -hmm. mitään, niin mä sain aika ison paineen myös harteiltani, että nyt jos mulla ei ole oloa, että niin kuin jostain ei, ei ole visiota tulevasta, niin ei ole mitään hätää. Mä voin nyt hengitellä ihan rauhassa tässä ottaa silleen pari vuotta. Mä ei tarvitse laittaa niin kuin mitään sikkoa sen suhteen, jos musta ei tunnu siitä, siltä, että nyt syntyy jotain, että nyt mä keskityn tähän yhteen asiaan ja se on tämä perheen perustaminen. Itse jos niinku miettii sitä, että mä oon asunut muutaman kuukauden Texasissa aikana ja nyt me käytiin kuusi vuotta sitten. Frendika New Yorkissa San Franciscoon kahdeksan viikkoa ja katteltiin Amerikkaa siinä. Mm. Niin, niin mä itse jotenkin kiinnitin huomioon siihen, että se on jännä, kun Suomihan on tutkimuksellistikin niin tosi siis yksi maailman kulttuurillisesti amerikkalaisimpia kulttuureja, siis se on siis tosi outo juttu, mutta koska yeah. meillä on niiden brändit hampurilaiset, me, no meillä joo. ei dupata mm. TV-ohjelmia, joten me niinku katsotaan ne englannin kielellä toisin kuin monessa maassa, ja meille heidän tähdet musiikissa ja elokuvissa ja muussa on samanlaisia, niinku, mistä me jutellaan, mutta se mikä oli outoista, kun niinku sitä amerikkalaista kulttuuria katsoo pelkän mediaesityksen läpi, niin oli se arki tosi erilaista New Yorkissa tai Losissa, kun sä hämmästelet sitä seitsemän euroa niinku banaanit. Niinku, mä muistan jotenkin, että banaanit oli meillä meidän matkalla semmoinen, että me arvioitiin, että missä on niinku kallista. Tai ei, mä muistan, että Manhattanin banaani oli joku tyyliin kolme dollaria kappale. Tai siis se oli johonkin väärään kioskiin, kun meni. <laughs> niin. Niin se oli tosi kallis. Kyllä. Ja sitten niinku tajus sen samalla tavalla, niinku, että jos miettii Losia, että onhan se hirveän kiva, jos sä oot niinku malibusi, sulla rahaa. Mutta sitten ne alueet, mihin me mentiin vaikka meidän budjettilomalla bussilla, bussit menee yleisesti niin kuin huonommille alueille ja bussiasemat on tosi niin kuin karuja paikkoja joissain paikoissa. Ja kun me mentiin jotain Airbnb-majoituksiin, niin tajusi jotenkin sen, miten rahaa eriarvollistaa myös ihmisiä niin kuin paljon niin niinku Suomessa, vaikka Suomessakin on omat ongelmansa. Mm, mutta siellä se näkyy niin ihan tavallaan joka ikisessä mm. asu niinku asuinalueellakin. Siis se, ja siis se, että mitä kauemmaksi sä meet pois Manhattanista tai Brooklynin keskustasta. Mä esimerkiksi asuin Bedstaissa vuoden, ja, joka on niin kuin Brooklynissa vähän syvemmällä, niin kyllä se ero on aika kova siihen, että vaikka sitten oli downtown Brooklynissa, niin missä on sitten taas Brooklynin pilvenpiirtäjät ja muut yhdessä, niissä asoin sitten. Niin vaikka sekin ero, vaikka siinä on kymmenen niin minuutin vaikka metromatka, mm. tai ei, tarvitse olla edes sitäkään, kymmenen minuutin kävely johonkin tiettyyn suuntaan, niin sitten sä tota noin, niin huomaat kyllä sen aika suurestikin sen eron ihmisten niin vauraudessa. Ja, ja siis hmm. siellä ihan niin kuin Se oli semmoinen aluekin, että oli niitä, varmaan siis maksaa joku brownstone kämppä niin kuin 10 miljoonaa jostain niin kuin nelikerroksinen niin kuin TV-stä tutun ihmisen asunto, ja sitten sä menet siitä yhden korttelin toiseen suuntaan, niin sitten olette semmoisella, niin kuin, että nä näet, että okei, tästä alkaa joku Ma, Joo, toi oli se se alueellinen taloja. jako, mikä saattaa Joo. mennä sille että tässä on katu kyllä. ja niin kuin tosta ylöspäin kaikki Joo. on plus 100 prossaa hintaa ja tosta alaspäin niin toiseen suuntaan. Joo, niin siellä on, siellä on aika rajojen erot ja sen näkee kyllä. Ei tarvitse kun mennä vaikka, vaikka lentokentältä mm -hmm. lähtee, kun sehän menee sieltä sitten vaikka Manhattanille päin, niin sitten sä näet jo siinä sen, että a okei okay, tässä alkaa tämmöinen alue ja näin, niin sit se, se kyllä näkyy pitkälle. No vielä New Yorkista menneisyyteen, Jenni Vardianen. Öö, Oletko kokenut rakkautta ensisilmäyksellä tilannetta ja uskotko siihen? No jotain ihastumista, jotain sellaista yhteyttä. Uskon siihen. Minkälainen hetki on ollut vaikka sun ensimmäinen ihastuminen? Nyt voidaan mennä sinne ala Se No just näitä, näitä palavia rakkauden syttymisiä. Silloin kun se Duran Duran on soinut. Niin. Vai... Olen kokenut kyllä on niin siitä tosi voimakkaita yhteydenhetkiä. Myös se, ei, se voi olla ihan ystävyyttä tai jotain muuta, että mä tunnistan sut nyt jostain, niin kuin, mistä lie joku, joku ihminen on vaan tutumpi kuin toinen. Ja sitten se yhteys ja tavallaan välittäminen yhtä Uskat kuin sä, että se... rakkaus, se niin kuin on jo olemassa mm. jotain ihmistä kohtaan, niin semmoisia on. Mutta onko se sitten niinku semmoinen, että magneeti... Oikein vetävät navat osuu kohdilleen vai liittyykö se horoskooppeihin vai siihen, että on kohdattu entisessä elämässä? No se, voi olla niitä. Ja... se voi olla kaikkea niitä. Siis, jotain, siis onhan siinä jotain mysti, mystistä rakastumisessa ja mm. ylipäätään ihmisten niin toistensa luo löytämisessä. Ja sen takia, mistä me tiedetään, mikä sen määrittää. Se on juurikin näitä edellä mainittuja juttuja. It, niin itse kullakin ei anna sille mitään arvoa, se on sattumaa tai niin nyt sattui käymään. mutta Tämä on minusta niin mielenkiintoista myös niin kuin, siinä, siinä taiteessa ja musiikissa ja kaikessa myös, että jollekin jonkun tulkitsema asia uppoaa, mutta jonkun toisen ei, ei voi niin kuin sietää, että sä vaan oot jossain mm. eri aaltopituuksilla. ja Jotkut jutut, kun ei, kun ei kaikki ole kaikille tarkoitettu, mutta joku löytää aina sen jonkun kanavan jostain ja jonkun oman ihmisen jostain, joka voi olla Jotta tätä nyt ollenkaan. Go for it. Niin. Jenni Vardeen elämään suurimmat kysymykset. Mitä sulle merkitsee menestyminen ja tuntuuko susta siltä, että olet saavuttanut sitä tähän asti tässä elämässäsi? No, mä palataan ehkä nyt sinne siihen niin hetkiin onnenhetkiin sen musan kanssa ja semmoisiin niin onnenhetkiin ihan vaikka arjessa. Ja mulle menestys on Öö, mä niin kuin koen isointa tyytyväisyyttä ja onnistumisen tunnetta esimerkiksi nyt siitä, että jos mä oon pystynyt rakentamaan semmoisen arjen itselleni, mistä mun ei tarvii niin karata. Mä oon elänyt paljon elämässäni tilanteita, mistä mä olen halunnut pakoon. Mulla oli jossain vaiheessa esimerkiksi pakottava tarve. Oli miten lyhyt tauko vaan joku preikki keikoista tai muista, niin mä lähdin ihan mihin vaan vaikka niin muutamaksi päiväksi, jotta mä pääsin vaan pois. Hmm niin mä en silloin ole jotenkin sietänyt elämääni tai itseäni, en ole pystynyt kohtaamaan sitä. Niin silloin mä koin, että se, se, oli tota, en ollut hirveän menestyksekkästi yhteydessä itseäni enkä niinku omaan elämääni. Niin mä koen nyt, että on löytänyt semmoisen balanssin ja, ja, ja semmoisen niinku rauhan ja onnen siihen arkeen niin kuin pieniin asioihin. Ja on se on, sanottu toi, että niinku arki ei haluaa karata, vai mm. mitä se nyt, kun justiinsa käänteisesti monesti ollaan täälläkin puhuttu siitä, että pakenee jonnekin ja sitten tajuaa siellä niin kuin jossakin, että sama peilikuva siellä ja samat ajatukset sitä vie mm. mukanaan sinne, että tavallaan Kyllä. se muutos täytyy tapahtua kuitenkin sit siinä niin kuin itsessään ja tekemissään valinnoissa, että pystyy elämään Just sen näin. ympärillä vallitsevan tilanteen kanssa. Ja samoin se, että mä koen nyt sen ulkomailla asumisenkin niin kuin monta vuotta, että siinä ajassa, jos oot, niin kuin, siitä tuli koti ja mm. Niin kuin mulle on, niin kuin mun toinen koti, mun niin jäi sinne nykiin, mutta siltikin fakta on se, että ihan sama missä maailman kolkassa sä oot, niin sun arki muodostuu tietynla tietynlaisista asioista, niin kuin niistä ihmisen perustarpeista, mm. niin se on musta kanssa silleen ihana huomata, että, että mihin mä hakeudun, mikä on niin kuin mun elämän niin kuin onnen avaimet, niin se, että on pystynyt nyt palaa tänne ja saamaan vielä tähän tämän, niin kuin, mitä mä oon myöskin kaivannut ja on, musta on ihanaa nyt taas niin kuin tehdä musaa ja päästä esiintymään, niin tavallaan, että on se semmoinen balanssi, niin se on musta semmoista menestymistä ikään kuin, tai tavallaan menestyminen on vaikea sana musta, mutta semmoisen tietyn niin kuin kehityksen tulosta, mikä on mun mielestä ihan tavoittelemisen arvosta, jos pystyisi mitenkään elämässään pyrkiä siihen semmoiseen niin mielenrauhaan, koska se, meillä on niin paljon myös ulkoa häiriöitä ja kaikkea, me ei voida olla niin kuin immuuneja meidän ympäristölle, mutta jos jollain lailla olosuhteista riippumatta se saisi sellaisen jonkun keskilinjan itseensä, jossa kokisi kokis semmoista tyytyväisyyttä itseensä, eikä niin kuin alit, niin kuin jatkuvaa jotain huononmuutta tai riittämättömyyttä tai jotain, että aina puuttuu jotenkin kamalasti kaikkea ja tämäkään ei ole nyt hyvää ja nytkin pitää lähteä pois. Niin sitten, jos sen onnistuu luomaan, niin että tietää mitä, mitä tarvii, niin se on musta selleen, se on, se on silloin... Se prosessi on mennyt niin kuin ikään kuin menestyksekkäästi sinne suuntaan, minne sen toivoisi kaikilla elämässä menevän, että no, Onko se mielenraa- siis paljon, kun mä niin kuin mietin ulkoa käsin sitä, että jos mä mietin, kun mä oon ollut nuori, niin mulla on vaikka ollut sukupolvikokemuksia, Hanna Pakarisen ja Jani Viikholmin ja Antti tuisku ensimmäistä idols, sitten teidän ensimmäinen niin popstarsi. Mm. Ja sitten sä istut siinä edelleen mun edessä Suomen valovoimaisimpana niin kuin, popstarana. Ja musta tuntuu, että, se, niin kuin, että mä olisin enemmän kysynyt, että miten sä oot niin kuin, pysynyt relevanttina, että jengi tekee ihmisten edessä tiktokkeja tänä päivänäkin tuolla. On niin kuin, niin silleen, 15 vuotta. Niin. Niin kuin, onko siitä 15 vuotta? Siis, miten, 16. Niin. Nimenomaan, niin kuin, että sitten mä niin ajattelin, että miten pysytään niin noin relevanttina, että mietit sä sellaista, miten paljon sun arjessa tai urassa vai mietitkö sitä just, että mitä itsensä kehittämisen polkua, mitä kautta menestyy, vai miten se meni? Mä, mä uskon siihen, että mun, mun niin arvokkain, ää, mille mä voin antaa niin aikaa, mun arvokkain asia siinä niin työn, siinä niin mä, y, niin pidän. mä en niin ajattele sitä ulkokultaisesti, että mitä mä pidän niin kuin muille itteni relevanttina, Miten mä pidän niin itseni itselleni relevanttina, Miten mä pidän itteni niin, että mä jaksan innostua siitä musiikista, miten mä en niin kyllästy tavallaan siihen olemaan Jenni ja vetämässä Jenni Vartijaisen lauluja. Et enemmänkin silleen, musta ihan outoa puhut, mä en ajattele oikeasti noin niinku kolmannes persoon sitten en puhuttele itteeni, miten mä tavallaan niin kuin Löydän itsestäni väyliä tehdä sitä musaa, ja miten mä löydän onnellua, se onnelluo, aina juurikin se tunne, mitä mä selitin aiemmin siitä, että kun se on niin, se on, se on mulle semmoista, se on semmoinen floutila, ja varmaan kaikki sitä elämässä ei jollain niin ihan niin hirveän harrastus, missä niin sitä hakee, tai mitä ikinä mm. muuta harrastustoimintaa, tai se on työssä tai jossain muussa kohtaa elämää, niin tota, mä en niin kuin mistään ole ikinä löytänyt semmoista täyttymystä kun siitä, kun mä teen sitä musiikkia ja mä löydän sen luo ja mä saan kiinni jostain tai mä esinnyn ja mä oon yhteydessä ihmisiin niin kuin sitä kautta. Se on mulle niin pyhää ja arvokasta ja mulle happee niin tässä elämässä, niin se, että mä en pilaa sitä millään ulkokultaisella asialla, mä en pilaa sitä millään niin kuin pääntuotoksella, millään hmm. pyrkimyksellä olla jotakin tai tehdä jotakin, vaan niin, että mä annan sen puhua sen sen virran vähän niin kuin mikä sieltä tulee. Ja se on mulle se tärkein ehkä. Ja taas tullaan läsnäoloon. Mm. Ja relevanttius läsnäoloa, niissä on niin kuin kuitenkin se, niissä on sitä samankaltaista. Yhteinen pohja, millä rakentaa. Kyllä, niin Työssäni koitan vaan, että mä en niin rupea esittämään tätä hommaa. <tuh> Tiedätkö, itselleni kään myöskään, tai en ole jos siitä, että jos mulle ei oikeasti ole mun mielestä hyvä laulu, tai mä en tunne tätä laulua nyt sydämessäni, niin en mä sitä sitten esitä. Mä oon sitten taas viisi vuotta vekeä, jos, jos mulle ei ole mitään annettavaa. Niin se on ehkä se, se, että tekee vaan hyviä juttuja, missä sydän helisee. No miten... Jenni, me aina lopetetaan meidän podcasti siihen, että sä saat antaa yhden neuvon, jonka antaisit meidän katsojalle, mikä kannattaisi aloittaa heti huomenna, jos haluaa sitä parempaa elämää. Ha, kuule, mulla on oikein semmoinen niinku testattu nyt arjessa. Saaks mennä tällaisiin niinku Anna mennä. aineellisiin asioihin? Kuulkaa, jos aloitatte päivänne salaatilla. Siis vihreällä salaatilla vai siis ihan vaan niinku... Öö, ka- Erilaisia kaaleja, vihreät salaattia, kaikkea niinku sekoitus. Teet siihen mitä ikinä syöt, tofua tai jotain kananmunaa, maustat sä mitä haluat, vähän omana minietikkaa, vähän jotain vähkinää ja muuta. Niin aloita aamu salaatilla. Ja ehkä joku siemenleipä, mutta ei puuroja, eikä mitään äh, leipiä, vaan ihan siis salaatti. No, niin Sitten tulee kokeilu. tosi freesi fiilis. Ja ei edes, ei edes tietä, vaan ihan salaatti. se saat sun käyntiin ja tullaan niinku se hetki sen ruoan kanssa jotain tämmöistä oikein raikasta, kun tunget systeemiin, niin pää pysyy Mä kirkkaana. Ja... Rakasta, miten käytännöllinen niin vinkki täällä. oli. Jenni Vartija, niin järjettömän iso kiitos, että tulit monisen keskustelukortteihin ja onnea ja menestystä kaikkea mitä lankabiisiä sen jälkeen niin aika tuo tullessaan. Kiitos paljon, tämä oli ihanaa. Joko tämä Tämä loppuu.